aikoina on ollut varsin repivää ja hankalaa keskustella vaihtoehtoisista hoidoista. Mutta sinä lääkäri hyvä, muistathan, että minä valitsen hoitojen vaihtoehdoista. Tuoreita tapauksia viralliselta taholta. Tapaus 1. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos loukkasi potilaissa säädettyä potilaiden itsemääräämisoikeutta ohjeistaessaan COVID-rokotuksia. Itsemääräämisoikeus tarkoittaa, että potilasta on hoidettava yhteisymmärryksessä hänen kanssaan. Jos potilas kieltäytyy tietystä hoidoista tai hoitotoimenpiteestä, häntä on mahdollisuuksien mukaan hoidettava yhteisymmärryksessä hänen kanssaan muulla lääketieteellisesti hyväksyttävällä tavalla. Tuoreessa kommentissaan eduskunnan apulaisoikeusasiamies Maija Sakslin sanoo, että samat ongelmat ovat toistuneet sosiaali- ja terveysministeriön ja terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen toiminnassa, vaikka niitä on nostettu esiin koronaepidemian aikana usean kertaan, että näin ne viranomaiset. Tapaus 2. Hallinto-oikeus on päätöksessään kumonnut Turvallisuus- ja kemikaaliviraston, siis TUKESin, pari vuotta sitten tekemän päätöksen, jolla se kielsi Maria Nordinin yritystä antamasta tai tarjoamasta eroon oireista kurssin yhteydessä sellaisia ohjeita ja väitteitä, jotka voivat aiheuttaa vaaraa terveydelle. Hallinto-oikeuden päätös kumoaa myös TUKESin määräämän 100 000 € uhkasakon lainvastaisena, että sielläkin tulkittiin lakia omalla tavallaan. Tapaus 3. Niin monelle jo tuttu kilpirauhassota. Sitähän on käyty useita vuosia ja potilaita on ajautunut auttaviin hoitoihin Saksaan ja Espanjaan, missä Suomessa kielletyt hoidot ovat täysin normaaleja. Perimmäinen syy taitaa olla oppikiista lääkäreiden välillä, joka ei paljoa potilaita lohduta. Ja tässäkin tapauksessa on parhaillaan ainakin yksi keissi hallinto-oikeudessa. Kaikki ovat siis varsin tuoreita tapauksia. Kuinka näitä valvojia valvotaan, vai saavatko he ainakin STM:n alaisuudessa mielivaltaisesti määritellä, kuinka lakeja sovelletaan? Ja siis täydentävien ja vaihtoehtoisten hoitojen käytöstä on muodostunut todella repivä kahtiajako, joka ei auta yhtään ketään. Täydentäviä ja vaihtoehtohoitoja, siis KAM, säätelevää lakia toivoo toki ala itsekin. Kuitenkin sellaista, joka perustuu tutkimustietoon. Sellaista tutkimustietoa on kyllä aivan yllin kyllin olemassa, eikä tarvitse käyttää ennakko- ja muihin luuloihin tai huhupuheisiin perustuvia tietoja tai maalittaa sopivia uhreja ikään kuin huuhaa esimerkkeinä. Mutta nyt minäpä palaan ihan arkiselle tasolle, jonka olen aina tiennyt, mutta en koskaan ole oikein reilusti ja rehellisesti uskaltanut toteuttaa. Nimittäin tuota lainmukaista itsemääräämisoikeuttani terveyden ja sairauden hoidossa. Siis sanotaan, että lääkäri määrää tai lääkärin määräys on suomen kielen merkitykseltään täysin virheellinen. Se olisi Lääkäriliitonkin hyvä tunnustaa. Lääkärin on hoidettava potilasta yhteisymmärryksessä hänen kanssaan. Jos potilas kieltäytyy tietystä hoidosta tai hoitotoimenpiteestä, häntä on mahdollisuuksien mukaan hoidettava yhteisymmärryksessä hänen kanssaan muulla lääketieteellisesti hyväksyttävällä tavalla. Siis toistoin tämän tärkeän kohdan vielä kerran. Tuota yhteisymmärrystä kohdallani ei valitettavasti ole juurikaan syntynyt. Viimeisin lääkärissä käynti oli noin vuosi sitten. Lääkäri luki ja luki, sanaakaan sanomatta päätteeltään ties mitä. Kunnes vähintäänkin yhtä topakasti kuin Raision markkinointijohtaja ilmoittaa, että mitä levitettä minun pitää käyttää leivän päällä. Ja seuraavaksi
ilmoitti kirjoittavansa lääkemääräyksen statiineista. Hän ei yhteisymmärryksessä tullut kysyneeksi, että käytänkö ylipäätään levitteitä. No en ole koskaan elämässäni käyttänyt. Minulle riittää se makkarasiivu siinä leivän päällä. Tai saati, että hän olisi ollut kiinnostunut siitä, etten käytä nykyisen lainkaan leipää. Ja varmaan hän näki myös koneeltaan, etten ole koskaan lunastanut niitä aikaisempiakaan statiinireseptejäni. Minä olin vain hiljaa, eikä yhteisymmärrystä syntynyt. Olin siis yksi vaivainen keskiverto yksilö miljoonista, jonka on oletusarvoisesti toimittava tutkimusten ja sääntöjen mukaan tietyllä keskivertoisuustavalla, eikä suinkaan yksilönä. No miksi en aukaissut suutani? No siksi, että ei ollut ilmassa pienintäkään värinää, että voisi syntyä asiallista keskustelua vaihtoehtoisista tavoista hoitaa terveyttäni. Ja kun kerran yksi lääkäri oli vahingossa kirjoittanut minun arvosteluni potilaana kanta.fi julkiselle puolelle, jonka tietysti pääsin lukemaan, niin tiesin, että omat ajatukseni olisivat päätyneet terveisiksi seuraaville käynneille ja seuraaville lääkäreille. Tätä äijää ei kannata hoitaa. Niin ja sitten lopuksi lääkäri muisti tosiaankin. Katsotaanpa vielä se, minkä takia tulit tänne. Minusta lääkärille saattaisi olla jopa hyötyä tietää ravinnostani, liikunnastani, palautumisestani, mitä ravintolisia tai vitamiineja käytän vakituisesti ja mitä satunnaisesti. Ei ole koskaan kysytty, ja tuskin uskaltaisin edes sanoakaan asetelmassa kaikki tietävä lääkäri ja täysin tyhmä, mutta vointiaan joka päivä seuraava potilas. Minulla on myöskin varoittava esimerkki. Tuttavani aukaisi suunsa vaihtoehtoisista tavoista toimia, mistä seurasi, että lääkäri nousi tuoliltaan, käveli ovelle, aukaisi oven ja ilmoitti tuttavalleni varatun ajan olevan nyt loppu. Jokaisessa lääkärikäynnissä on mukana aina varsin suuri lumevaikutus. Kun poistut vastaanotolta vitutuksen vallassa ja sen jälkeen kokonaisvaltainen paranemisprosessi nilkuttaa todella pahasti. Jokaisen lääkärin pitäisi käydä joku Maria Nurdinin kurssi, jotta oppisi positiivisen vuorovaikutuksen, eikä kulkea laput silmissä Juhani Nuutimaisesti pelkkien sponsoroitujen lääketutkimuslukujen kanssa. Itse käytän jonkin verran terveydenhoitoni pohjaksi itse maksamiani laboratoriokokeita. En väitä, että pystyisin niitä tulkitsemaan samalla tavalla kuin lääkäri. Tiedän kuitenkin, että esimerkiksi 10-kertaisella D-vitamiiniannoksella, siis virallisiin suositukseen verrattuna, minun tasoni on noussut 72-168 11 vuodessa. Muutoksen olen mittauttanut kaupallisessa laboratoriossa ilman lähetettä 2 vuoden välein. No entäs sitten? Jatkuvassa flunssakierteessä ollut ihminen kuten minä ei ole ollut kertaakaan minkälaisessa räkätaudissa näinä 11 vuoden aikana. Olisinko voinut keskustella tällaisesta yliannostuksesta vaihtoehtona lääkärin kanssa? Tuskinpa. Mittailen aika paljon älylaitteella tekemisiäni. Eniten minua harmittaa, kun koululääketiede kaikin voimin yrittää kumota niiden merkitystä epätarkkoina tai virheellisinä mittauksina. No olen heidän kanssaan koko lailla samaa mieltä, että yksittäisellä mittauksella ei minunkaan mielestäni ole suurta merkitystä. Mutta pitkäaikainen muutos kertoo, ollaanko menossa hyvään vai huonoon suuntaan. Voisiko näistä mittauksista keskustella lääkärin kanssa? Tuskin. Esimerkki tästäkin.
Ouran sormuksen statistiikka osoittaa, ettei minulla ole palauttavaa syvää unta ikinä kello 02 jälkeen yöllä. Ja sillä ei ole mitään väliä, mikä on minun milloinenkin nukkumamennon aika. Siis jos haluan lisätä syvää unta, on se tehtävä aikaistamalla nukkumaanmenoa. Sormuksen statistiikka suosittaa nukkumaanmenoajaksi tällä hetkellä kello 21.15 ja 22.15 välillä. Tällä ohjeistuksella syvän unen määrä onkin kasvanut reilussa vuodessa kolminkertaiseksi. Entäs sitten? Verenpaineeni on unimuutoksen aikana laskenut lääkkeettömälle tasolle. Lääkärit ovat tyrkyttäneet kyllä verenpainelääkkeitä, mutta kertaakaan ei olla kysytty, kuinka nukut ja palaudut. Olisiko tällaisista vaihtoehdoista voinut jutella lääkärin kanssa? No tuskin. Esimerkkini ovat aivan normaaleita, täydentäviä tai vaihtoehtoisia terveydenhoitoja, joista mielelläni keskustelisin myös lääkärin kanssa. Minusta näissä ei ole mitään sellaista, joka tarvitsisi lääkäriliiton, siis lääkäreiden ammattiliiton himoitsemaa puoskarilakia. Edelleen pidän kiinni oikeuksistani kieltäytyä oireisiin määrättyjen pillereiden syömisestä, jolla kaikilla, siis ihan kaikilla, on runsaasti sivuvaikutuksia. Ja etenkin silloin pidän pääni, kun lääkäri ilman tutkimuksia tai kokeita heittää reseptin, että kokeilen näitä, ja jos ei auta, niin kokeillaan sitten jotain muuta, toista lääkettä. No tähän lopuksi totuuden nimessä olen tavannut yhden lääkärin, joka on pelkällä puheella kahdesti parantanut minut. Ohjeet olivat hyviä ja otin vakavasti vastuun itselleni toteuttaessani lääkärin suosituksia, ja ne eivät olleet pillereitä.